Satuinpa Keski-Norjaan tässä elokuun lopulla. Tuolla takana on semmonen paikka kuin Mosjoen. Ja tästä sitten länteen lähtee tämmöset muinaisten serpojen tänä vuonna rakentamat kiviportaat. Ja ajattelin, että tästä vois lyhkäisen patikkareissu heittää tuonne tunturien taakse. Tuolla takana on ihan muutama mielenkiintoinen lampi, missä vois aikaansa tappaa. Voisin kuvitella, että tämä on se, missä norjalainen Rocky reenaa. Huomenta. Alunperinhan mun ei pitänyt tulla todellakaan tänne Mosjoeniin, mutta tänne mä nyt päädyin. Ja mulla on 5 päivää kuitenkin aikaa, niin mitäpä sitä muuta tekis, kun lähtis tuohon vaeltaan. Mielenkiintoisehan tästä reissusta tekee se, että kun on ollut tänne alunperin tulossa, niin mulla ei ole tänne karttoja. Sen lisäksi mä oon noihin GPS-laitteen kotia, jotenka nyt mennään vähän niin kuin entisaikojen löytöretki hengessä. Ja mä piirsin itselleni kartan. Eli mä oon nyt jossain täällä. Ja tuolla ehkä 1 tai 2 päivän matkan päässä näyttäisi olevan kalaa. Joten sinne mä nyt suuntaan. Ja eipä saa eksyä turha etelään, koska siellä näyttää olevan sarvipäisiä isoja elukoita. Mutta elekää ihmiset koskaan lähtikö vaeltamaan ilman kunnon karttaa. Mutta mä taidan kokeilla. Joo, nyt kun tosiaan ei ole kunnon karttaa mukana, niin hyvä nostaa tämmöisille korkeammille paikoille. Kattoon kompassilla vähän suuntia. Ja niin mä teinkin, kunnes huomasin jälleen yhden merkittävän puutteen mun varustuksessa. Elikkä mulla ei ole kompassia. Olin eilen illalla vielä ihan varma, että mulla on kompassi matkassa, mutta hupsista hei, eipä ookaan. Mennään sitten ilman, katsotaan auringosta suuntia, jos vaan keli pysyy selkeänä, mutta tuskin se pysyy. Hätätilanteita varten mulla on kuitenkin edelleen vielä kännykkä, eli jos siinä virta piisaa, niin saan tarvittaessa itteni paikannettua, mutta tulipa vähän haastetta ja mielenkiintoa vielä tähän reissuun. No niin, polkukin löytyi. Ei ihan ehkä ollut mun kartassa tähän tämmöstä piirretty, mutta kyllä tää mulle passaa, kun näyttää menevän oikeaan suuntaankin. No niin kuin oikeastaan arvata saattoi, niin polkuhan katoosi. Mutta ei tässä vielä mitään. Mä tiedän, että mä oon oikeaan suuntaan menossa. Pitää vaan löytää turvallinen reitti tuonne päälle. Tässä se polku taitaa taas mennä. Ihan oikealla jäljellä ollaan. Joo, en kyllä odota sitä, kun pitää palata täältä alas. On mennään melko työläs reitti, jos mennään valita jonkun muun tavan kuin pyörimisen.
Jaha. Se näyttää siltä, että järvi on yöaikana kadonnut. Tai ainakin vastaranta. Vaikuttaisi, että tuo sumu onneksi vähän hälävenee. Olisi nimittäin melkoinen eksymisriski, kun tuonne lähtisi nyt ilman kompassia, karttaa ja kepsiä. No niin, siellä se nyt on. En tiedä yhtään, että voiko tuolta saada kallaa, mutta mielenkiintoisen näköinen järvi. Ei näytä kovin hyvältä. En tiedä. Siis tää on niinkö tänne olisi iskenyt joku luonnonkatastrofi tai sitten ihminen. Vanha venevaja. Siis silloin kun tätä venevajaa on käytetty, niin veden pinta on ollut varmaan tässä aika lähellä. Eli se on laskenut semmosen 5 metriä. Joo, täällä on selvästi erotettavissa useampi vanha rantaviiva. Elikkä tuossa näyttäisi menevän 1. Ja tässä sitten toinen. Viittas siihen, että jostakin tätä järven pinnan korkeutta sääjellään. Mut polttopuusta ei täällä homma jää kiinni. Ja niin mikä homma? Tämä. Ajattelin, että jos tästä vielä illan päälle hortoilisi tuonne ylävirtaan. Sieltä voisi löytyä ehkä mukavampia paikkoja, mutta muutama pieni lampi siellä pitäisi olla. Että ehkä sitä pääsisi vielä kalankin makkuun. Mutta tää ei kyllä oikein vakuuta tämä järvi. Kattokaa minkä näköinen paikka. Tossa on pakko olla kallaa. Tuolla oli jotakin. Ja onhan täällä kallaa. Vaan minkä kokosta? No niin, se lienee taas aika vähän päivitellä karttaa. Joo, mä tosiaan eilen kävelin jostakin täältä näin tälle järvelle. Pyörin tällä rannalla ja nyt sitten ollaan jossakin täällä. Et tänne seuraavaksi. Sieltä pitäisi sitten polun nousta tuonne takas tuonne tunturiin.
Kovasti yrittää vielä nämä meikä uudet vaelluskengät sisään ajaa mun jalakoja. No sitten pitäisi lähteä nouseen tuonne takas ylös tunturia ja aloittaa palluumatka. Tarkoitus olisi olla 2 päivän päästä viimeistään niin taas sivistyksen parissa. Johon tässä on monta päivää mennytkin, ettei ole nähnyt yhtään ketään. Nyt on syvissä vesissä. On suosilmä. Olipa yllättävä. Hyötärää myöten suosilmäkkeeseen. Oi mauto. Lotisee. Olipaha. Ihan vaan tallustelin tavallisella suolla ja sitten yhtäkkiä holahti. Joo. Ei mennyt ihan putkeen ehkä. Ei oikeesti. Olipahan päivä. No,
huomenna lähtisi sitten reissun viimeinen etappi liikkeelle. Ja enää ainut asia tuossa meikän ja sivistyksen välissä on Öfjelletin 800 metrinen huippu. Sen yli pitäisi nousta vielä. Saa nähdä mikä siitä sitten tulla ja mikä on huomisen keli. Mut sen voi sanoa, että kanttarelipasta on hyvää. Eli eilen laskeuduin täältä alas ja sitten tulin tästä omia reittejä. Jossakin tuolla mä vajosin suohon. Täältä nyt on kiivennyt tästä puurajan yli. Tää on nyt se tunturihuippu mihin on matkalla, polku sinne menee. Mutta pikkusen on harva tämä käyräväli ehkä tässä mun kartassa. No näillä mennään. No äsken vielä paistoi aurinko. Nyt sitten meinaa olla keli semmonen, että höngytysilma höyrystyy. Mä luulen, että mä oon nyt huipulla. Ja siellä on mun päätepiste. That speaks through your eyes, even stronger every time that you cry. Your eyes, even stronger every time that you cry. I know you're true. No niin, se oli siinä. Ei ollut ehkä ihan optimaaliset lähtökohdat tälle reissulle, mutta tuli paha ikimuistainen seikkailu tästäkin. Joo, ei oo mikään maailman tarkin kartta tämä